Ja tervetuloa Honkoisloksi uuteen videoon. Tällä kertaa ei oo ihan samanlaista shiliä, koska muut Honkois padetti miut saaterin niljekkeet. Tällä kertaa teillä on mukana Teron pojat. Osa tietää, arvo. Ja tänään kuvataan vaan ihan random my day. Pitäisikö meidän näyttää meidän kämppä? Kaapu voi näyttää. Eli sänky. Tuuletin. Tuuletin on tärkeä. That's it. Täällä on ihan ketun kuuma. Täällä ei. Täällä ei oo kuuma. Täällä on viile. Ja nyt lähdetään aamupalalle. Jonnekin pannarille. Otettiin tietoinen riski ja jäitä. Kohta röpötellään. Okay. Vähän rapuu. Mikä sulla? Fried egg with fried rice and vegetables. Ja jää. Kapo. Lämmin kola vai nestehukka? No nestehukka any day. Meikä ajattelin, että tää sulla on hyvää, mutta ei ollut. Joo, neljän päivän menopelit löyty. Kettuna legit lähtee ihan sairaan. Ei. Tilannepäivitystä. Äijät hävis. Ollaan jossain Holtsikalla. Lähdetään johonkin biitsille syömään ja uimaan ja ottaa lepiä. No niin, nyt ollaan haettu skobat. Tultiin syömään. Ja mihin me mennään kohta? Johonkin biitsille. Nosta tollas. Sitä uimme. Ei se nää. Lasi. Mikä ruoka tää? Tähän vaan. Jau! Raidi, check. Ja seuraava stoppi. Ihan ketun loputen ranta. Mennään. Onko kylmää? En mä tiedä, lähdetäänkö uimaan. Ihan jees alkko. Meikä melkein. Jäi. Joo. Eiköhän tää päivä ollut tässä. Haettiin vielä mäysää ja joutui syömässä. Ja vähän muutamalla vielä viittiin jälkeen. Ei oikeastaan muuta, tuli ihan kaatettua. Ja kastuttiin ihan huolella. Sillä ei jaksanut kuvaa tai... No niin, Kapu, mihin oot menossa? Thai massage.
Hölliikö? No höllii, ainakin vielä, en tiedä kohta. Jos sattuukin. Mä otan kohta kuvailla. Ketu iso. Eikä voi avoimesti suositella kaikille Thai Massage. Legit höllii joka paikka ihan ketun kevyt, eikä ole enää jumei. Ja toi mummo osas tehdä hommansa. Millä ketulla mä tän syyn? Käsilläkö? Täällä syön käsillä. Poika. Kiitetty, en ole päässyt. Täällä on yks maitonaama. Saaks lusikan syyn? Joo, lusikalla kuuluu syyn. Jos tää on tulista, niin mä kyssään. Tää ei oo tulista, tää on hyvää. Tää keitto on hyvää, mä syön tän keiton ainakin. Yllitty määrä vihuja, mä voin vaihtaa vihut tänne. Että on Kapo yritetty vierottaa takas tähän taikkuruokaan sen viime viikkoisen ruokamyrkytyksen jälkeen. Ja pikkuhiljaa. Jokainen kana pitää katsoa kerralla ja ihan kun se heitetään vielä pois. Hei, mä jätän sopivan määrän tänne. Näitä on liikaa. Koski on joku oksa. Tästä pätkästä on joku pari viikkoa. Tässä on vähän kuvaukset nyt jäänyt. Meikällä vikapäivä. Ollaan nyt jossain puolisvälit Thaimaata. En edes muista mikä Khao Lak. Ja ollaan vaan edetty normielämää täällä. Ollaan jossain vesiputouksella. Ei päästy oikealle vesiputoukselle, kun tuli turpaa. Ja nyt sit kohti maa ja varailee lentoja takas Suomeen. Vaikka tää Ville on perinnepaita ja kaikkea, mutta kun mä oon nyt surffannut ja tää nyt alkaa olemaan vähän keltainen ja kaikkea, niin mun täytyy viimeisten päivien ku... tullukki. Ei se lähe. Kusi.